Jaakko Koivuluoma, syntynyt Kankaanpäässä 57, tällä hetkellä kohta 61-vuotias. Olen kirjoittanut 17 teosta. Osa on tehty selkokielellä, osa on sitten normaalikielellä. Tässä on kolme ensimmäistä teosta, niin nämä kertoo Suomen vaikeista ajoista. Ison vihan aikaan, pikkuviha ja jo lopuksi on sitä Amerikan siirtolainen, joka meni Amerikkaan ja toimi siellä. Ja nämä on näitä tehty selkokielelle alkujaan nämä kirjat, mutta nämä on sitten vähän muuttunut. Honkajoen sissit on kaikista ensimmäinen, minkä mä tein, niin vuonna 1993 ja se on ensimmäinen vammaisen itsensä kirjoittama kirja. Näitä sitten kustansi erityishuoltopiiri, mutta sekin meni lopuksi loppuun koko piiri. Tänään mä sain tietää, että mulla on uusi titteli erityiskirjailija. Niin kun mä vammainen on, niin mä otan, että mä oon jollain tavalla sitten erityisessä asemassa tai erityinen, että en mä sitä nyt koe sen paremmin, mutta hyvä titteli. Sitten kun mä oon 17 kirjaa tehnyt, niin nykyisin mä tarttisin jonkunmoista tukea käsien tutinan takia ja sitten, että jos voisi painattaa jossain oikeaksi kirjaksen, ettei se maksaisi tuhottomia. Mä painatin itselleni, niin se maksoi aika paljon, niin ei sitä kannata jatkuvasti tehdä. Nämä on painettu ihan tällä kampasidontatekniikalla, mutta sitten tuo viimeisen mä tein ihan normaali kirja. Jonkunmoista rahallistakin tukea olisi hyvä saada jostain joku apuraha tai semmoinen pieni, että jaksaisi kirjoittaa vielä. Kun mä sain aikoinaan erityishuoltopiiriltä jonkun pienen apurahan, mutta kun se loppui se piiri, niin ei se enää ole päällä tai voimassa. Mutta jos saisi jonkun pienen, vaikka 200 euroakin, niin sekin kannustaisi tekemään. Kun mä meinaan kirjoittaa niin kauan kuin mä tässä yleensä olen. Mä oon jaksanut tehdä tätä, mutta kun mä yksinäni teen, niin se on vähän semmoista, että osaa sen. Jos mä käsikirjoitan sen ja kuvitan, niin se on raskasta hommaa. Sekin ei se ole oikein sillä lailla. Mutta jonkunmoinen tuki olisi tärkeä ja sitten joku apu, kirjoittamisapu, joka tukisi vähän nykyään, kun mun tutisee kuin ryssän kaarti nämä kädet. Että tämmöistä näistä kirjoista.